No niin, Buenos Airesissa ollaan. Tansei on fiiliksissä. Max on nälkänen. Ja Juho on hyvällä tuulella. Uusi kämppä otettu vastaan. Ja nyt mennään täyttää masut ruualla ja hakeen kaupasta perustarvikkeet, että saadaan homma rullaamaan. No eihän tällä keskellä päivää saa ruokaa, kun nää viettää siestaa. Can you open up? Please. Food. Hola. ¿Dónde estamos? I swear. Hello. Para Argentina. No, but he has. Löytää yksi pizzeria, mikä oli auki siesta aikaa. Tää piti olla kevyt iltapäivä puistokävely, mutta päädyttiin jotenkin ensimmäisiin rugby-treeneihin ikinä. Fuck this! That was bad. See you, gringo. Do you like it? I love it. See. Ihan cool. Ei musta kyllä rugby-pelaajaa saa. Oh my god. Let me see. Rugby. What is this? It's my rugby Max, logo. do you have change for him? In the house, bro. In the house, bro. I need some. See. Ai ai. Finnish mafia. Finnish mafia in danger. This area quite easy, huh? Yeah. Like football field. Kuka tulee Argentiinaan ja juoksemaan pitkin katuja? Nää kundit. Let's go, boys. All good. Muy bien. Salud. Pojilla on hyvässä mestassa tää parturi. Täältä junaraa yli mennä ja sit on tommonen päättyvä tie ja siellä on joku 20 kundia seisoo ringissä päässä. Sinne on lungi mennä. Ettiskelee vähän parturia. Vähän pokiittos päniis. Ei mitään hauskoja jätkiä. Löysin lopulta perille. Se on aina huvittavaa, miten paljon sitä pystyy kommunikoimaan puolessa tunnissa jengin kanssa, kenen kanssa ei ole samaa kieltä. Varsinkin nykyään, kun kaikki chat-GPT:t ja kääntäjät, niin että sitä voi mennä sitä voi mennä niin käytännössä ihan mihin vaan, vaikka ei puhu sanaakaan kieltä. Saisi sitä luotua ihan eri kontakteja, jos pystyisi kommunikoimaan. Mut sehän joku itsestä kiinni. Nyt takas himaan. Täällä on uusi gymi. 15 minsaa kävelymatkaa tässä meidän kämpältä. Käytiin kattoon 3 gymiä. 2 niistä oli semmosia autotallipunttiksi ja ei tämmöset vannapiinatit pojat siellä pysty treenaamaan. Löytyy yksi tämmönen tyttömäisille pojillekin sopiva sali. Sí, bola. Sí. Tai ihan tässä. We are doing a vlog. You know? Hola. This is my YouTube channel. We're gonna be big Hello baller. YouTube. Sí. Bola. No, six-pack coming soon. Ehkä seuraavassa elämässä. Yo, hello vlog. What's up? Yo, what is that? 10 kilo. Not enough. Look at his face. His face like this.
Me maksetaan 1065 € kuussa tästä meidän Airbnbstä Argentiinassa, Buenos Airesissa Villa Lurrossa. Tästä on aika lailla 25 minsaa taksilla matkaa tonne keskustaan tai Palermoon, ihan minne vaan. Varmaan noin 8 € maksaa per suunta. Muuten tää on kyllä tosi rauhallinen asuinalue. Ei täällä ihan hirveästi muita turisteja nää. Asunto on niin kuin olisi hypännyt 20 vuotta ajassa taaksepäin. Ei se haittaa, jos mä maksan 350 € kuussa tästä, niin että mä asun Buenos Airesissa versus se Punavuoren 1000 €, niin mä oon ihan okei tän asian kanssa. Kaikille löytyy omat makkarit ja pieni parveke, missä voi ottaa aamutsumpit ja pikkusen pronssiakin, kun ei sitä täällä kaupungissa muuten tuu niin hirveästi saatu. Nyt lähdetään katsoa, miltä näyttää, kun Argentiinan jättiläinen pelaa River Plate. Mä oon käynyt Bernabeulla, Camp Noulla, Anfieldillä, Old Traffordilla. Mut mulla on jotenkin semmonen fiilis, että tää on jotain muuta. Mä tulin just Punttikselta juosteen himaan, niin en oo kerennyt syödä, niin lähdetään kattoo stadikalla jostain pikku purtavaa ja vähän fernettiä maisteltavaksi. Sisällä ollaan. Jäätävän kokoinen mesta. Enemmän betoniportaita kuin Old Traffordilla. En ois ikinä usko. Ei tää Bernabeu tällä vertoja. Hyvä mesta. Näin myynyt mulle bissejä täällä. Täällä pitää olla joku River ID, että saa ostettua stadikalta bissejä. Totta kai mä käyn pyytään kundelta, että eikö tätä mistään saa, että voitteko te ostaa? Ei voi. Ei uskalla mies. Rive on Etelä-Amerikan menestyneen ja suuri seura. Tää stadikka vetää 85 tonnia jengiä. Tätä myydään paremmalla prosentilla loppuun kuin Euroopan suuret joukkueet. Esimerkiksi Real Madrid, Dortmund. 2025 vuonna Rive myy enemmän stadikkaa täyteen kuin ne. Esimerkiksi. Ja se on tää jotenkin uskomaton seura. Ei tää on niinku vaikea pukea sanoiksi. Tää pitää jokaisen käydä itse paikan päällä näkee. Peli on 4-0, niin siis nää laulaa niin kovaa, että mä en oo ikinä kuullut missään. En Camp Noulla ja sämppäri puolivälierässä. Vaikka Messi tekee mitään, niin ei lähde tommosta mökkälää.
Täällä tää on vittu lauantaina liigapeli. Tää on niinku näille perussetti. Jos ikinä tuutte kaupunkiin, niin vaikka ei futis kiinnostus pätkääkään, niin käykää kattoo. Tää on vähän tämmönen upgradeattu Ilves Tappara. Melkein unohtu, että mä oon nykyään YouTubella. Eating pizza with the boys. Ilta huipentuu tähän mun taidon näytökseen. Omasta mielestäni menisin kyllä ihan ammattilaisesta. Kerta vielä, niin ollaan hyvin lähellä parkettien partaterää.